tervetuloa tänne Klapperileidin muotinäytökseen. Tässä on meidän uusi kevätmallisto. Nauttikaa! Thank you.
Haluaisin kertoa hieman tästä meidän kesämallistosta. Mun on hirveän tärkeää tuotteiden ekologisuus, joten tässä mallistossa on todella paljon viittakekankaita sekä deadstock-kankaita, eli ne ovat teollisuuden ylijäämäkankaita, joita on saanut hankittua ja sitten tehtyä niistä yksittäisiä mekkoja. Haluaisin muutamasta asusta kertoa teille vähän tarkemmin. Tulisiko ensimmäisenä Sara ja Neija tänne lavalle? Kiitos. Meillä tässä mallistossa oli tietenkin kesämallistosta niin tämmöinen kukkaisteema, mikä varmasti välittyy näistä asuista teille. Ja tässä Saran ja Neijan asuissa on käytetty semmoista 90-luvun vintage-kukkakangasta. Ja Neijalla, siis anteeksi, Saralla on tässä päässään sitten vielä olkihattu. Ja Neijalla on asuun sopiva headdress. Ja tietenkin asuista löytyy myös taskut, kuten yleensä meidän kaikista vaatteista. Kiitos. Itse asiassa jokaisessa näissä asuissa löytyy vintage-materiaaleja. Lukuun ottamatta sammaleen asua. Tulisitko sammal tänne? Sammaleella on yllään nokkosesta tehty mekko, joka on minun itse kasvipärjäämä järviruoolla. Tämä mekko on monille ehkä tuttu, koska me ollaan julkaistu jo yli 10 vuotta sitten vastaavalla mallilla semmoinen kukkakuvioinen mekko. Tämä on meidän malli neiti kesäheinämekko. Tästä löytyy sirringi, eli kuminauhat tästä etumuksesta näiden pitsien alta, joten se menee moneen kokoon. Ja sammalella tätä asua täydentämässä on tämmöinen bonnet, joka on tehty sisällistä. Ja siellä sisällä on ihan aitoja saniaisia, jotka mä olen itse kerännyt ja kuivannut. Tässä mekossa olevat pitsit on myös värjätty järviruoalla sekä tuolla lupiinikukilla. Erittäin hyvä tapa hankkia tuo ero tästä haitallisesta vieraslajista on kesällä käyn keräämässä lupiinikukkia. Yksi ihan mun suosikki värikasvi, koska siitä tulee kaunis sinertävän vihreä väri. Ja tosiaan selästä löytyy sitten tämmöinen verhoskatalo tästä mekosta. Kiitos. Sitten mä haluaisin esitellä teille Lean-asun. Lean-asu edustaa nyt nimenomaan tästä deadstock-kangasta. Eli tämä on teollisuuden ylijäämäkangasta, joka on heiltä jäänyt käyttämättä. Mutta myös tämä on vintage-materiaalia. Nämä nauhat ja pitsit tässä on myös vintagea. Ja Liinasussa sitten tämä kesäistä kukkateemaa tuo tämä kukkapäähine, mikä häneltä löytyy. Ja tätä samaa päähinettä voi käyttää myös, siinä on hakase, niin se voi käyttää Brooch rintakoruna tai vyönä. Meillä on Olivia siellä viimeisenä ja hänellä on yllään tällaisesta vintage-kankaasta valmistettu takkimekko. Eli tämä toimii täysin takkina, mutta voi käyttää myös mekkona. Ja se on tämmöistä Velvet on satiinikankasta, joka on toiselta puolelta nukattu, joten se on sisäpuolelta muistuttaa flanellia, eli se on pehmeä ja hivenet lämmin päällä, mutta toki sopii näin Suomen kesään, ei mikään talvitakki tietenkään. Ja päässään oli vielä nyt, kun haluttiin stylata tähän ulkokäyttöön, niin tämmöinen huopahattu sitten tässä. Ja tämä takki julkaistaan tässä nyt tämän kesän aikana ja siitä on tulossa myös sininen versio. Iso kiitos kaikille, tulitte katsomaan tätä meidän näytöstä. Toivottavasti piditte näitä.
kasoista. Ne tulee myyntiin tuonne meidän myyntipöydälle tuonne salin puolelle hetken kuluttua, kunhan me saadaan kaikki mallit vielä kuvattua ja vaihdettua sitten asut. Ja kiitos, kun olette muutenkin tullut tänne tapahtumaan ja katsomaan näitä HelloConin ohjelmia. Jos teitä kiinnostaa Lolita Muoti enemmänkin, niin halusin myös muistuttaa, että meillä on ensi syksyllä tulossa iso tapahtuma. Ja meillä on HelloConin 10-vuotisjuhlavuosi tänä vuonna, joten ehdottomasti sinne on tulossa huikeita kunnianvieraita ja todella paljon upeita myyjiä. Tulkaa ihmeessä tervehtimään meitä. Meillä on myös HelloConin yhteinen myyntipöytä tässä ihan salin oven vieressä, niin sieltä voi myös kysellä HelloConin järkkäreitä viimeisimmät uutiset. Kiitoksia!
kerran aplodit meidän kaikille ystävien maailmalle. Meidän kesämallistosta. Mulle oli hyvin tärkeää tuotteiden ekologisuus, joten tässä mallistossa on todella paljon vintage-kankaita sekä deadstock-kankaita, eli ne ovat teollisuuden ylijäämä kankaita, joita on saanut hankittua ja sitten tehtyä niistä yksittäisiä mekkoja. Haluaisin muutamasta asusta kertoa teille vähän tarkemmin. Tulisiko ensimmäisenä Sara ja Neera tänne lavalle? Kiitos. Meillä tässä mallistossa oli tietenkin mun kesämallistosta niin tämmöinen kukkaisteema, mikä varmasti välittyy näissä asuissa teille. Ja tässä Saran ja Neeran asuissa on käytetty semmoista 90-luvun vintage kukkahangasta. Ja Neijalla, siis anteeksi, Saralla on tässä päässään sitten vielä olkihattu. Ja Neijalla on asun sopiva headdress. Ja tietenkin asuista löytyy myös taskut, kuten yleensä meidän kaikista taskuista. Kiitos. Näissä asuissa löytyy vintage-materiaaleja. Lukuun ottamatta sammaleen asua. Tulisitko sammal tänne? Sammaleella on yllään nopposesta tehty mekko, joka on minun itse kasvipärjäävä järviruolla. Tämä mekko on monille ehkä tuttu, koska me ollaan julkaistu jo yli 10 vuotta sitten vastaavalla mallilla semmoinen kukkakuvioinen mekko. Tämä on meidän malli Neerin kesäheinämekko. Tästä löytyy sirringi, eli kuminauhat tästä etumuksesta näiden pitsien alta, joten se menee moneen kokoon. Ja sammalella tätä asua täydentämässä on tämmöinen bonnet, joka on tehty sisällistä. Ja siellä sisällä on ihan aitoja saniaisia, jotka olen itse kerännyt kuivana. Tässä mekossa olevat pitsit on myös värjätty järviruoalla sekä tuolla rubiinkukilla. Erittäin hyvä tapa hankkiutua eroon tästä haitallisesta vieraslajista. Olemme kesällä käyneet keräämässä rubiinkukkia. Yksi ihan suosikki värikasvi, koska siitä tulee kallis sitä, että tämä vihreä väri. Ja tosiaan selästä löytyy sitten tämmöinen perhoskatalo tästä mekosta. Kiitos. Näytä sun bonettia. Näytä sun. Kiitos. Mä haluaisin esitellä teille Iliine-asun. Iliine-asu edustaa nyt nimenomaan tällaista deadstock-kannasta. Eli tämä on teollisuuden ylijäämä kaunasta, joka on heiltä jäänyt käyttämättä. Mutta myös tämä on vintage-materiaalia. Nämä nauhat ja pitsit tässä on myös vintage. Ja Iliinassa sitten tämä kesäistä kukkateemaa tuo tämä kukkapäähine, mikä hänen löytyy. Ja tätä samaa päähinettä voi käyttää myös siinä hakaset, niin se voi käyttää purge rintakoruna tai vyönä. Meillä on Olivia siellä viimeisenä. Ja hänellä on yllään tällaisesta vintage-kankaasta valmistettu takkimekko. Eli tämä toimii täysin takkina, mutta voi käyttää myös mekkona. Ja se on tämmöistä Velvet on satiinikankasta, joka on toiselta puolelta mukattu, joten se on sisäpuolelta muistuttaa flanellia. Se on pehmeä ja hivenen lämmin päällä, mutta toki sopii näin Suomen kesään, ei ikään talvitakki tietenkään. Ja päässään oli vielä nyt, kun haluttiin stylata tähän ulkokäyttöön, niin tämmöinen huolahattu sitten tässä. Ja tätä takki julkaistaan tässä nyt tämän kesän aikana ja siitä on tulossa myös sininen versio. No niin, eli vielä
kerran iso kiitos kaikille, että tulitte katsomaan tätä meidän näytöstä. Toivottavasti piditte näistä asuista. Ne tulee myyntiin tuonne meidän myyntipöydälle tuonne salin puolelle hetken kuluttua, kunhan me saadaan kaikki mallit vielä kuvattua ja vaihdettua sitten asut. Ja kiitos, kun olette muutenkin tullut tänne tapahtumaan ja katsomaan näitä Hello-Kodin ohjelmia. Jos teitä kiinnostaa Lolita Mood enemmänkin, niin halusin myös muistuttaa, että meillä on ensi syksynä tulossa iso tapahtuma. Ja meillä on Hello-Kodin 10-vuotisjuhlavuosi tänä vuonna, joten ehdottomasti siinä on tulossa huikeita kunnianvieraita ja todella paljon upeita myyjiä. Tulkaa ihmeessä tervehtimään meitä. Meillä on myös Hello-Kodin yhteinen myyntipöytä tässä ihan salin oven vieressä, niin sieltä voi myös kysellä Hello-Kodin jälkkäreitä viimeisimmät uutiset. Kiitoksia! Minä olen täällä muotinäytöksen jälkeen. Onko helpottuneet fiilikset? Ihanaa. Käyn näyttämässä teille nämä kankaat ja nämä printit. Voi että, miten ihanaa. Siltä varalta, että ne eivät noissa lavakuvissa. Ja sinulla oli siinä bonnetissa mitä aitoja sanjaisia. Joo, ja toi. Oh, aivan mieletön yksityiskohta. Olitte muuten kaikki ihanan täydellisiä. Oikein iloitsin, kun teitä katselin. Erinomaista lavaesiintymistä kaikki. Kyllä. Kellä kaikilla on taskut? Kuka osaa heti myöntää? Sinulla. Eikös teillä kaikilla ole taskut? Tässä ei ole taskuja, mutta se oli ymmärrettävää, koska tämä OP-ssa paskujen tekeminen on aina. Minä kiitän. Jatkakaa kuvausten ne pariin. Hei hei!